niin. Uutta testiä. Tai siis ei testiä, vaan striimi on päällä taas. Ja nyt ei ainakaan tuossa särinää. Ainakaan tänne mun esikuuntelu kuuloke hässäkä juttuun. Niin. Nyt on normaalitas, joo. Hyvä. Hyvät sanoit, kiitos. Koska toi on semmonen, että... pois noin kuulokkeet, koska mä kuulen kaiken, mitä mä sanon uudestaan päässä. Se on tosi häiritsevä. Niin. Toi on semmonen, mä en voi tietää. Mä en kuule sitä. Edelleen mä pidän sitä koko ajan noita mikkejä tai kuulokkeja korvissa. Niin en voi tietää, että se tekee ton. Itse mun on pakko, kun siis... Mä oon miettinyt, mä ei oo pitkä aikaa ton Black Friday-hommat, mutta... Samaan aikaan siinä on aika pitkä aika. En tiedä mitä tekee. Tää kone ei todellakaan. Ei oikein sovellu tähän touhuun. Mut joo, pistäis kaikki pelit sun muut takas vielä päällä. Vaikka olihan mä nyt hetki jo striimannutkin, mut en mä nyt tommosen halua lopettaa. Totta, tommosen hetkeen. Totta, missä mulla kaikki on? Pitäis translaki laittaa tonne takas vielä. Oi voi voi. Toivottavasti ei kauan ollut, mutta joo, hyvä. Kiitos, sanoit tosiaan. Tämä pienentä. Tai vaikka paljonkin pienentä. Saanko tämä just samankokoisena uudestaan? Todennäköisesti en. Sitten kroppailla. Ui. Mitäs mulla se oli? Mulla se noin näky. Jotenkin noin. Pitää pelikuvaa vielä soveltaa. Sovittaa. Nyt on pelikuva ainakin taas. Kai toi translatorin tarpeeksi hyvin siellä. Tää varmaan kieli vielä sillä, että detectin sijaan Polish. Noin, eiköhän tällä mennä. Eiköhän tällä pärjätä. Eikö se skripti, oikein päälle laitakaan koko ajaksi, niin tuonne valmiiksi. Noin. Encoding overload. Mutta toivottavasti vain hetken. Hyvä. Tai siinä on kaikki. Voimme periaatteessa... No ei. Twitchi vielä. Twitchi vielä tuolta. Tää on toi. Tuo. Creator dashboardi. Ei sen periaatteessa tarvitsisi tolleen olla tän pelin kanssa nyt. Olkoon silti. Joo. Ärsyttää. Siis ärsyttää ennen sen takia, kun ei voi tietää, jos se menee tohon noin. Se pitää vaan toivoa, että se ei mene. Tai silloin tällöin tsekkailla, joo. Mutta taas mikä on silloin tällöin ja... Kun usein sitä muistaisit oikeesti tehdä. Joo, nyt on kaikki kuulossa. Jes, voidaan jatkaa. Voidaan jatkaa. Oh, no, ei ollut ohjeen päällä, kun emulaattori käynnissä. Tää on sen verran tyhmä emulaattori muistaakseni, että... Jep, pitää käynnistää emulaattori uusiksi. Joskus ei tarvi, joskus... Tarvii, mutta tämän kanssa tarvitsee. Noin, nyt on kaikki ok taas. Olemme back.
Olemme back. We're so back. Jesteśmy z powrotem. Jesteśmy z powrotem. To co ta hebinuska była dole? Tam. Jesteśmy z powrotem. Tulee mun taas esimys. Jos jossain aina sitten tulee mun mielestä kuulostaa, että se tulee sen seuraava. Tässä tulee selkeästi tuolta jestismysin jälkeen. Kai se vähän konteksta riippuvan. This is what the normal speed sounds like. Tää on tämmösenkin näköinen. This is what the slow speed sounds like. This is what the slower speed sounds like. Joo, okei. Okay. Joo, kyllä. Tuli muuten lähetettyä ne skannaamani vanhat lastenplanat ihan kansalliskirjastolle, kun erinäisten asioiden seurauksessa kävi ilmi, että heille kelpaisi. Okei, okay, nice. Pistä myös Archive.org. Nice. Kova. Kova. Joo, onhan noin nyt heräs. Hieno tuo arkistu tuommoista talteen. Todella hyvä juttu. Pitäis mä noin näkyviin tonne. Heitä ihmeessä, jos haluat vaikka varsinkin tuon Archive.orgin linkin laittaa, niin heitä ihmeessä, jos jotakuta kiinnostaa. Voi siitäkin laittaa sen sitä kautta talteen myös. Ne onkin niitä latasi joskus, mutta ne on multa tallessa, mutta tosiaan hyvä laittaa sinnekin. Hetken mulle sulla on boksui. 2, eikä mun rollout. Opetti tuolla kuitenkin hypnoosia, se osuu varmasti heti. Mä otan riski. Oh, ei käyttänyt heti varsenia. Kaikki kolme haun kautta. Okei, okay, nice. Niin lasten planeetta ihan, joo. Okei, okay, nice. Uff. Kyllä kritti, come on, oh no, ja mulla okei, okay, hyvät meni huti, koska mulla taas muuten kuollu. Mulla taas muuten kuolleita majavia. Kirjepalasta ainakin hupaisia. Katsotaas. No, onks tonne noin? Onks tonne noin? Joo. Lasten planeetta. Kuulostaa hirveältä planeetalta. Lehdessä ei mitään vikaa, mutta ajattelen konseptia planeetasta, joka on lasten. Mutta joo, Digimon nurkka. Ai vitsi. Mukana Star Wars episode. Myös julista. Ai. Tehotetut erikoiskirjesivu. Ai vitsi, mahtavaa kyllä. Kervo. Pokemon klubi. Xboxen hintaromahdus.
GameCube-myyntiin. Kuivakahvaiset peliohjaimet. Huhhuh. Alkavatko sinun kätesi hikoilla jo, kun olet pelannut vasta pari tuntia? Alkoon vain pelata ja mennä. Ei hätää. Huhhuh. On se niin väärin. Liikkeellä on paljon huijausnoppia. Ai että. Tilaa lasten planeetta. Uusia Pokemoneja tulossa. Tässä on. Ja niin täällä on niinku, se on näillä Japanin nimillä noita. Niin joo, Kakureon, Hoeruko, Sounano, Ratiosu ja Ratiasu. Ja Luriri. Ai että. Stay nuljakka näyttämölle. Ai vitsi. Vähän mahtavia kyllä. Mahtavia kyllä. Muistan vieläkin, että noista lehdistä kuulin ensimmäisen kerran Segwaystä ja umamimausta. Aivan. Oi oi. Umami. Pokemon Crystal mestarin opas. Digimon nurkka. Pelas pelikin väliin. Digimon Rumble Arena. Se julisti. Oh. What? So? Bobor evoluuje. Evoluuje. Oi, oi. Perfection. Gratulasia. Ei tässä nyt se huono puoli, että nyt tää on myös vesityyppiä. Mutta, you know, on tää silti ihan hyvä evolva. Bobor se nousyts siihen Vornabroon. Lähinnä, koska nyt mun on kaksi vesityyppiä. Sen on ainut Pokemon, mitkä voi tehdä mitään. Mä oon vähän pullassa, jonkin sähköpokemon ei tule. Tai grässiä. Tällä hetkellä sentään se toinen menettää grässiheikkoutensa, mutta... Ne ei ole Pokemonin nimissä käyttänyt niitä loppupäätteitä. On niinku ihan noitten... Mun mielestä on ollut välillä vähän vaihtelu niissäkin. Ainakin... Jos on ollut kontekstissa, että... Esimerkiksi Pokédexissä mainittu joku... Mun mielestä... Geodudelta, ei kun Machopilla oli joku, että ne erehtyy johonkin Geodudelta. On niitä ollut välillä. Täytyy katsoa. Mutta se on hetkinen Vornabroon. Niin, onks tää nyt sitten Vatergani? Ei kun hetkinen. Pakko sen kai olla. Se on spesiaali isku. Joo, en mä Vartsenia käytä kyllä tänkään varmaan. Siihen vaan.
Mutta on mun mielestä jossain kohtaa ollut niitä, mutta se on yleensä jossain puheessa tainnut olla sitten. Voi olla, että jos puhuu jostain muuten lauseen sisällä, niin ei osaa käyttää, mutta Pokédex esimerkiksi, missä se olisi? Ainakin se Machopilla ainakin oli joku. Geodude mainita siellä, niin Geodudami. Niin tommonen ainakin, että kyllä ainakin näissä, tässä yhteydessä, jos voi niin kuin valmis lause, niin varmaan siemmassa saattaa olla, mutta ei varmaan muuten. Super, mä katsoin Super Slime, mutta se olikin Super Silny, niin tää on Super Power Pokemon. Mä hinnasin hetkenen. Rude. Mutta joo, Super Silny. Geodudami. En muista, on mun mielestä jotain muitakin, mutta en muista missä yhteydessä, mutta luultavasti ihan puheen dialogin yhteydessä varmaan ollut jotain. Joo, mietin tuossa evoluutioksessa, että jos se objektimuoto olisi pitänyt paikkansa, mutta Bibaren oli vaan Bibaren. Joo, voi olla, että se on vaikea ollut noi muuttaa se, mutta ei sitten. Mikäs? Oh, mutta hoopet. En tulla poussuneen teidän takia. Sori vaan, mä kuule juoksen sentteri. Tässä on nyt, että mulla on tämmönen vähän vesikäng vielä ainakin, ehtii vielä muuttumaan paljon. Viimeinen sali voi olla Bibarelle kova, mutta ehkä mä tarvin sinne jonkun Bidufarmeen sit vaan. Tai sit vaan joku, siis mun tarvii joku kyllä, mikä counteraa sähköä ylipäänsä. Tässä mulla on yksi mielessä, mitä mä oon meinannut. Yksi tänkenen, jälleen kerran mä sanon monesta Pokemonista niin, mutta yksi semmonen tänkenen suosikki. Ja myös yksi syy, miksi mä en halunnut Torterraa. Ja ei, se ei oo Garchomp. Mä en halua Garchompia, se on vähän liian ylikäytetty. Mä en sanonut, siis se on oikeesti helvetin hyvä, varmaan yksi parhaimpi Pokemon. Tai siis neloskennestä varmaan paras Pokemon. En mä halua käyttää semmosia ihan liian suosittu. Jednyms Sterech Dobud Kuba Nasuvam Sienmars Rubujemy Svorsys Novusviat Ktory Bvby Lepsy od Istnie Jonseko. Lutsia jednaknie ja rosumie jon teko so starammysien pretsien sievsirons. ei mun kieli ei taivu tähän kieleen kyllä ikinä. Tees nie rosumies, pravda. Pitäis sun opettaa stiikana striimme. Joo, melkein vois. Meillä oli siis tosiaan työpaikan kautta saatiin siis, meillä oli kaksi oppituntia. Et se oli, et sen enempää mulla ei ollut semmoista virallista koulutusta. Mut mulla on kyllä yhden työkaverin naisystävä vaan kielenopettaja myös. Sieltä voisi tulla jotain pientä punakynää kyllä. Sieltä voisi jotain pientä punakynää kyllä tulla, että nyt kaikki uusiksi.
Aloita peli alusta. Todos smutne. Stos my viens pojedunek kytyry tsa de sidujeotym sostanie sien dalej. Jesli bygram odejdiens. Jesli briskram Team Galactic opusimy to miesje. Huhhuh. Mä menin vähän hiljaa. Mä pistän itselle vähän kovempaa. Miten, eihän muuten äänen taas muuten räjähtänyt mitenkään ton muuten jälkeen. Ei pitäis, mutta varmuuden vuoksi. Miten oli vähän hiljempaa vaan nyt? Hop. Kyllä monta sulla on? No kaksi. Tehäs. Mm. Supersonic on vähän pelottavaa, mutta mä heitän silti yhden kuleen niin obrone. Ja sit ollaan pyörimme. Okei, okay, tuo on fine. Toxic vissi. Nice. Tuo on fine. Me syödään noin. Sotyropis zmoin pokemoin. Kurakli all. Hän on... Hän voi olla pelottava. Oh. Paitsi toihan tuhoa mun roolautu. Voi vitsi. Perkele. Oh no. Mä haluun Boborelle expot. Tekis mieleen vähän hyökkää, mutta mä haluun Boborelle expot. Pitää jakaa kursakinko. Hei, en oo ees ylilevullinen tähän. Just oikea level. Burakli on kyllä pelottava. Se voi yllättäen tuho com-tiimi. Oh no. Vitsi kuoli se intimidate. Toi Shinxi. Miks mä oon joku kusi Shinxi? Kusi Shinxin ottanut. Muistan, että siellä voi olla joku toinen ability. Toi ei kyllä mitään. Tää voi pudottaa sen tässä, niin vois toinenkin. On ihan sama. Kotais. Oho, hei. Attack boost, joo. Käy. Saadaan sitä maketettyä. Sitten jälkeen... quick attack. Ei kyllä Bobor tosta vielä. Eikä kyllä muukaan kyllä pysty mitään damagea sillä tekemään. Onks kettää, mikä pystytä mitään sen. Kiedyd. Mä pystyn heikentää sitä varmaan jollain. En kyllä pysty, koska se tuhoaa kaikki yköisellä. Nää on 4, 3, 5. Kiedyd. Hyvä tuuri vois kestäkin mun isku. Kesto jo. Ei. Mä teen isku. Musta mä saatan hävittää. Poveri. Niinku siis ainakaan sen itemeen käyttäisi, enkä halua käyttää, enkä aio käyttää. Kyllä mä luulen, että mä otan turpaan tässä. Siellä olisi super lupaskaa mieni, mutta tarvii vaan, että se on mun level 3 piduufil vaan. Joo, ei toivoa, että kukaan kestäisi tuon yhtäkään isku. Bobor, voi vitsi, kun sä oot tämmönen kusisinksi. Mikä? Pieni hetki.
vissiin se raivali, niin joo. Pitää pistää. Mummilla on tänään synttäri, pitää pistää sille viesti. Okei. Onko mun mitään? Mitään vinkonia? Bobor, jos se... Ei siellä kyllä oo. Mun ois pitänyt... Ah, se... Peikautti. Mun ois pitänyt tehdä Boborin vaan niin paljon damakea, eikä haaveilla sit expasta. Ja sit sen jälkeen kurassa kyllä toivoo, että se sais viimeistelty. Kyödyt, saaks sä mitään aikaa? Saat kuitenkin kivi, niin ehkä saat vaan myös level 5 kivi, niin... Joo. Joo, Bobor. Me ottaa yksi tiimille. Tai siis, no et sä me ottaa, kun sä menet vaan kuolemaan. On mun toi Vodna Brown. Valet se ei kerke buffaantua tarpeeksi. Mut ei toikaan tee tarpeeksi damakea. Jos mä jotenkin jää tohon henkiin, mitä todennäköisesti en jää. Jep. Niin mä olisin 3 myrkkyä. Joo. Joo, toi... Lintsi kyllä, toi ei toimi, toi... Rätsi tähän kyllä sitten. Ainakaan tommosenaan, ei se kyllä toimi. Mä ajattelin, jos tappais jollain toiselle kattoon, mut ei sekään kyllä ihan onnistu. Koska mä veikkaan, toi Bobber ei kerkeä saada sitä sen rollouttia kasvamaan, vaikka se pitäisi diilaa vaan ton kanssa. Mä voisin katsoa mun tiimiin jotain muita level 3, niinku tää randome. Mut, ja sit homma se kunnollisen Shinxin herrajastos. Se olisi ehkä niinku eka asia, mitä mun pitäisi tehdä. Joo, teillä mä en oikein tee mitään enää. Edes niinku... No Piduffi saa. Buiset, oot level 10 sentään, mutta onko sulla mitään järkevää? Lisää vesityyppejä, niitähän me kaivataan. Ei sulla oikein oo kyllä mitään. Ette tee mitään. Matchup voice, sekin saisi olla vähän korkein levelinä. En ala grindaa tätä varten semmoista, mitä en ala käyttämään, mutta... Niskikop. Mutta... Mulla on silti idea. Nappata. 3 shinksiä. Perfect plan. Täällä sai level 10 shinksia ainakin. Hei, patsirishu. No se itse asiassa huono jälkeen tiimin, jota mulla taisi tämmönenkin olla siinä remake-tiimissä, mutta oliko? Eikö mä jossain vaiheessa ainakin käyttänyt? Taisin käyttää. Mä taisin vaihtaa sen sitten. Vai vaihdoinko edes? Mä muistan, jonkun mä vaihdoin.
Weaselin mä taisin vaihtaa silloin. Postgameen. Ihan sama, kun kymmentä napataan nyt, mutta... Mut. En tiedä, etteinkö sulla mitään, mutta... Mukaan sille. Uroku. Hetkinen, kumpis ton sukupuolit on? Eikö niin, mä ajattelin, että se kohtaa eri isku tuo Char... Ehkä onko Charmi se, onko juttu enää, onko se on kai? Toi tekee vähän, mikä on hyvä, mutta tekee ehkä vähän liiankin vähän. No, heitän pallo vaan, katsotaan kuinka käy. Pokeballe. Jee. Katsotaan ehkä sulla jotain käyttöä. Patseris on kyllä hämmästyttä hyvä. Yllättyn positiivis, kun itse pelataan platemuina. Se on hyvä kyllä. Se on hyvä. Pokemon Electro Vievior. Se on kyllä hyvä. Ei sillä. Mä taisin tosiaan just siinä remake-tiimissä käyttää. Mun mielestä mä käytin. Voit mä muistaa ihan väärinkin. Voit mä muistaa ihan omiani. En mä... Electric Wire, mutta oliko näitä post-game-tiimi, jotain Electric Wire? Mä en muista. Miten mulla on niin vaan viitamaa, että käyttöön hiirrättää jossain? Mulla ei ollut se remake, mutta... Kyllä se voi tilapäistä tulla, mutta... Miten mulla on fiilis, että mä käytän tätä jossain? Katsotaan. Kyllä sen löytyy tuot. Kyllähän mä nyt äkkiä sen tuot löydän. Ainakin periaatteessa. YouTube Studio. Ei nyt sinänsä mitään väliä ole. Mä en pelaa miten sattuu, mutta... Lähinnä mietin, että... Mulla on hirveän vahva mielikuva, että mä oon sitä käyttänyt, mutta... Samaan aikaan mä tiedän, että mulla oli Electric Wiresin tiimissä myös. Mutta olisiko ollut niin, että mä vasta Bosken tiimi otin Electric Wire? Tai mä sekoitankin toiseen playthroughun? Eikö se Pörli ollut, mitä pelasi? Oliko se toinen? Hetkinen. Apua. Daima. Eikö mä mene pelannut Pörli? Ai niin, mulla on toi aksentti sen yläpuolella. Sen takia se ei löytynyt tuolla haulla. No niin, Shining Pearl, joo. Se on niinku Second Elite Four. Tuossa First Elite Four. Rematchi. Postgame. Onko mun sinne Azumarillinkin ottanut? Näköjään. Se varmaan korras buisen. Ja äänet taas rippaa. No hätä. Tiedän kyllä se on. Koska eri ikkuna aktiivinen. On pitänyt vähän mennä. Oh, hiljaa, älä puhu sen. Tuo näkyy tuo mun tiimi. Joo, siellä on ainakin no Electrovario, mutta tää on tätä postgame. Ihan vitu saa mennä, tiiäks penko. Mut tuli vaan mieleen. Tuli vaan mieleen, että alkoi häiritsemään, että jossain mä sitä on käyttänyt. Mut se on kyllä hyvä. Mut oliko sulla mitään hyviä nyt? Sulla on Varchenie, Sierplivos, Chupki Attack, Urok. Urok itseasiassa voisi olla ihan jeestäs. Onko se Charmi? Se on varmaan Charmi. Mutta se on, se on aikalaan mitä me tehdään. Nyt me tarvitaan sitten pari Shinxia, millä on Intimidate tuohon päälle. Niin.
ehkä mä taas teen tän liian monimutkaisesti, mutta ihan sama. Todennäköisesti mä teen vaan saman kuin äsken, mutta en päästäisi biparille niin huonolla HP:llä, niin se riittäisi. Eikö tää ollu? Eikö mä joku Shinxin tän nähnyt? Mä aika varmaan mennä näin. Hei! Hei! Sellosi! Hello! Siinä on kans yks goatti. Vettä ja lisää vettä. Siis mun pitäis oikeesti tää Rain Team kohta. Siis ihan oikein, voisin tää Rain Team. Täs tuntuu olla hirveen monta hyvää vesipo... No okei. Bobor. Hän paras vesipokemon, mutta you know. Se on God. Se on Jumala. Mut täskin toisaalta. Ton heikko on grassi, varan kehittyessään siis. Se jakaisi sen Boborin kanssa heikkouden. Mutta Empoleon ei ole heikko Grassille, mikä on. Ja toi ei heikko sähkölle sellosi kehittyessään. Niin. Ei ne niin paljon heikkouksia kuitenkaan. Jakaa, mutta ei kuitenkaan niin paljon kuin ehkä. Et vois yllättävänkin tasapainoisen vesitiimin saada aikaan näillä. Mut viimeinen sali tulis ole paha. Sähkösali. Paitsi no, tän Ground-tyyppi auttaa sinne paljon, mutta sit se voisi aikalaiseen harteen. Pokemon Morski Pomroo. Harde natura. Harde, se taitaa olla neutraali luon. Water pulse. Bomba vuotna. Mud bomb. Tää olisi kyllä hyvä. Tääkin olisi hyvä. Mutta okei, okay. Mä annan tässä yhden tommosen kunnollisen Shinxin. Mä aika varo nyt oli tää. Ihan varo, että me nähtiin niitä täällä yksi. Pääs karkuun. Tai mä tapoin, se ei itse lukee. Kartoitus näyttää, missä mä oon, mut niinku selkeästi tässä samassa kartassa. Eikö se toi jo? Onhan se toi. On se. Piti kurkata, niin morski tarkoitti jotain merellistä. Menisiköhän mereelävä myös? Varmaan voi olla. Mä unohdin missä morski oli, mutta se liittyy vissiin tuohon. Se niin sellosindeksen, niin siellä, joo. Varmaan jotain merelävästä joo. Tää ärsyttää aina hidastaa startuppi tossa. Ja muutenkin. Niin toi morski pomro, joo. Sea slug, aivan.
Eihän se taitaa olla. Pomro on nämä etänä, eli merietänä, joo. Morski Pomrova. Voin nyt tilata etänä ravintola, jes. Saati. Ai vitsi. Ei turhaa pelattu platinumi puolaksi. Voin tilata ravintolassa etänä. Proszę pomro. Dziękuję. On se, olihan sitä, on sitä jo. Joo. Ja me nähtiin semmoinen äksi, mitä mä halusin varmasti. Olisi kyllä kiva, että pukeeteeksi näitä suorat, missä mä itse siellä on. Oli se silleen kiva. Ei se mitään vuorokauden ollut, se on mahdollista kans. Et päivisi, tai kun nähä aika ei tuu. Ei sit kun niin kauan aikaa, kun me nähtiin semmonen. No niin siellä, no niin, intimidate please. Intimidate. Onneksi näkee etukäteen, ei tarvi nappaa sitä varten. Yes, hyvä. Hyvä. Ja toihan tosiaan kans Boburin abilin takia, niin täällä on nyt erittäin pieni attacki. Teki silti ihan hyvä määrä dammaakin varsinkin nappaus mielessä. Nyt käydään hiilaa Boburi. Ja sitten... Ja sitten mennään yrittää uusiksi. Hei, vois päivittää ton. Layout. Ollaanko päivittäneet suoraan, pitääkö niitä...
Joo, ne pitää kääntää kaikki sitten ne. Joo, ideahan tosta tietenkin on, että se olisi koko ajan päällä, mutta... Mut. Ei parane ainakaan nyt. Tosiaan silleen, kun mä tykkään pitää tuota tiimiä, täällä on muutenkin näkyvissä tuossa Pocketsissa, niin silleen toi layout on tuolla vähän turha, mutta haluaisin jotain täytettä sinne, kun se oli vähän tyhjän näköinen. Vähän tylsän näköinen sen tyhjänä. Okei, katsotaan nyt, millä mä haluanko mä Bobordilla se, koska se on, jos mä aloitan sillä ton, mä en halua sillä Poisoni. Monta kursakilla. Joo. Aloitetaan kursakilla ja me lopetetaan vahvasti Boberilla. Maat vielä ei olla stiiliä, niin saadaan se myrkkytoksikki päälle, mutta se ei haittaa, se voi haittaa, se ei aika heti haittaa. Hyvä turja, saa lähtää buffit tästä jo nytten, niin... Niin haaveilla on siitä, sit ei tarvitse mitään. Okei, se ei heittänyt toksikkiä ainakaan vielä, mutta... Mä aloitan kursakritti. Kurak voisi jatkaa tästä, mutta... Mä tiedän, että se heittää flinchin anyway alkuun. Mä voin hassutella tässä välissä ensin. Se vaan expa meneisi vähän kaikkeen välillä kesken, mutta oh well. Joo, mutta sieltä tulee flinchi, joten... Jotta tällä vuorossa saadaan jotain aikaa, niin heitetään sille Intimidate. Noin. Sitten voidaan sut käytännössä uhraa. Hetkinen, mikä oli lupa, niin ups, no. Tsekka. Tehän tuosta no, sille mitä väliä kuoltiin anyway. Sitten. Miksi Shell on sille joku pointti tässä? Periaatteessa pois. Toikin voisi olla jees. Itseasiassa... Joo. Mä en tykkää noita... Noita tähtä nyt käyttää niin paljon, mutta kokeilla. Mitäs Shellus? Aika hyvin söitä. Niin siis se nosti sekotin taas. Onks toi Matsport sitten? Okei. Hyvä selos. Hyvin tehty. Okei, sitten Patseris. Mun ei ulos tarvitse tehdä tätä. Mä voisin hyvin vaan etää Bobberi hoitaa loppuun hommat.
Tehdäänkö tää sit? Sit antaa sen tappaa, ettei Batseri sovi expoa. Sit aletaan pyörimään. Niin, nyt let's go, Bobro. Kritti. Ai vitsi, nyt kun olisi ollut plukki. No se oltaan saatu Oranberry, jee. Mut silti. Silti. Tai siis mullahan on se pluk TM, mutta... Jopa. Oranberry voi harmi. Joo, mä ehkä teen tätä ihan liian tarpeettoman monimutkaisesti. Mutta... Bobro hois. Ups. Vi klonda londa nato se sienie docentivam. Nie skoči. Kavkiem dobzre sien bavivam. No. Mam. Yeah. Tato. Fui. Prespression. Aha. Dziękuję. Dziękuję, trenerse. Ole hyvä. Proszę. Oh, Luker. No, tak. To snouty. Uskodniono, ze tim kalati pojavit viv sien tej vasnie elektrowni. Lateko byvem tu brys byvem Team Galactic. Dieds oni son. Brzgonives Ichmovic. Jestes trener tylko precies. No dobsre. Dobashmy so sien zieje srodku. Nie samovisie, ales tak, to somovic jest pravdon, ku dovnie mimo svojego vodeko vieku jesteš vypidnym trenerem. Dobse vienš, roš ponšen, pošnen, pošsik za šošunsami, otruš, odstrymavem informasjen se kryšo jouna jouka tem galakti mose snaidovasjen veternasiti.
tämä on Viesmuschen yrysys. Jopa joo. Jopa joo. Pelkkää tämmöistä. Pelkkää sössöttämis koko striimi. Joku oikeesti tulee tänne luulee, että mulla on joku stroukki. Stroukki menossa tää. Ai jää, pitäis varmaan pikkueläksi hyvä lopetuspotti. Kello tulee 9 tai no niin Suomessa 10. Tässä periaatteessa olisi, mutta toisaalta katsotaas vielä, tässä on... Nyt täältä aika lähellä... Ei olekaan lähellä spotti, missä yksi Pokemonin saa, koska tää on Platinum. Oliko tässä pitkä matka nyt kylä? Periaatteessa voisi sinne ainakin mennä. On tässä, oli tässä vähän matkaa kyllä. Eterna City. Las Eterna. Niin se metsäkin on siinä välissä. Voi vitsi, tässä on kyllä. Tässä olisi kyllä vielä. Voi vitsi, mun tekisi mieli jatkaa, mutta toisaalta olisi hyvä paikka lopettaa. Mun tekisi mieli jatkaa. Oi jäi, mihinkään johon töihin. Mielestäni meillä olisi päivävuoro. Vast päivävuoro mielestäni. Joo, vasta 9 töihin. Mut ehkä pitää vaan. Ehkä parempi silti. Ihan vaan, koska toi metsä, tuossa on aika pitkä matka, ja sitten tässä on hyvä hetki lopettaa, kun just mentiin tommonen tarinaosio lävitse. Piestään pari treineriä tästä, mennään siilaamaan ja lopetetaan. Jacob. Bonita ujuku. Sinnohin monia tuli pokemoneja. Siinä on yksi. Mitä yksi kolmesta? Jopa joo. Montaa niitä ei kyllä ole. Jos katsotaan koko evoluutiolaine. Diilaaminen on vähän hidas, kun katsotaan. Sitten mä sen takia pakeen niinku... No joo. Ihan fine. Kuitenkin toi kasvaa tosta, niin... Mitäs kun 3? 2 riitä. Ah, se oli kritti. Mä meinasin, että ei voi olla, mutta... Olikin kritti. Tää tiimi tosiaan, jos tuolla on 2 pesipokemonikärisen, vaikka nyt ne jakaakin. Ei vielä, mutta sit kun Emperor kehittyy. Ne jakaa sitten no fighting heikkouden normaalin takia ja steelin takia. Ja sähkö heikkouden. Mutta mä tarvin tavan kun diilaa grass typeen ja sähkö typeen kanssa. Sähköä mulla on yksi mielessä, minkä mä haluan ehkä ottaa tiimiin. Mut Pari jonkun tavan diila Crash-tyyppien kanssa. Toki se kyllä käy... Itse asiassa se sopii siihenkin kyllä aika hyvin. Se mikä mulla on mielessä. Tai ei hyvin, mutta... Sopii. Se voi tehdä sen homman.
Itse silloin kun Lissu mikä diila. Joo, itse se on. Joo, sit se on. Aika hyvin sopii näitten kahden kanssa. Sinne on aika pitkä matka vielä, kun mä saan sen. Onko edes? On sinne matka. Oho, ei oo ihan oikein isko. Mä rupin miettimään, joo. No joo, aika pitkä matka vielä. Mut sillä voisi olla hyvä synergia. Bobri ja Tonka. Mä oon tällä vänitreinereiden kanssa. Emme sinne mettää vielä. Kivemmin tutki rauhasta ja mettää myöhemmin. Kun nyt on vähän semmonen fiilis, että pitäis varmaan lopetella fiilis, niin. En viitti sen takia sinne metsään mennä, niin se voi rauhastakin penko. No, se meinaa jotain growth-sweepia. Ja se voi realistisesti jopa onnistua. Siellä on 3 growthia nyt päällä. Että jos tää vetää huti. Toi olis mennyt huti. No en mä tiedä, olisiko pulla soluissa. Mulla on kuitenkin vielä metal glovi siellä, mutta silti. Tuossa olisi voinut käydä hassusta. Olisi voinut käydä tosi hassusta. Toi. Clearataan vaikka koko tää route. Ja sit mennään hilaan, niin ensi kerran ei tarvitse tapelketaan tästä. Voidaan just suoraan metsään. Ei pomi. Munketaippi. Tällä sulla oli yks. Valitsi vaan. Merdani Ogonen. Älä tee maipomi, älä viitti. Hyvä Bobro. Vau. Goral Nikolas. Taran. Taran. 70. 100. Battering ram. Oi. Elikkä siis toi. Mikä se on? Siis tiedän kyllä isku, mikä sen nimi on. No, kyllä mä sen laitan. Tontilla on enivee, mutta... Siis toi...
Ihan sama, en mä muista. Taran, nyt se on Taran. Battering Ram. Chest nie povstrzymujsiem. Joo. Kelsey Grammer, hei, onko mä puhunut, että uusi Fraser ja kausi alkaa tässä kuussa? Anyway, okei, okay. Fighting tyyppi, mutta kyllä sä diilat sen kyllä. Okei, okay, Foresight, Fresh Jornocci. Okei. Okay. Hypania leiri. Hypania. Tää oli lepotalokin. Ei tarvi juosta hiilaamaan. Mä diilan silti tän routena. Routena vielä. No niin, evien. Oh, Diploppi. Tarana. Body slam, olisiko se ollut? Niin, se varmaan joo. Tuo miekka, mikä on miekka? Miekka, soft. Aina tässä voi liikkuu. Oh, mä en muistanutkaan. Niinku. Tiesinkö mä sitä? Mä en muista, että mä olisinkin tehnyt tämän. Voi olla, että mä joskus muksanut tämän tiedon, mutta todellakaan en muistanut. Voi olla, että mä en ikinä tästä tiennyt. Siinä remakeissa muistaakseni mä mitään yksi kerrallaan. Sen kastelle, siinä pystyy kastella vierekkäisiin. Tiesinkö mä sitä? Mä en ole varma. Voi olla, että mä en ikinä... Kintu tehnyt. Wow. Tai siis mä oon täysin unohtanut. Mä luulen, että mä en ois tehnyt ikinä tota. Ei silleen, kun pelasin, niin aika vähän nyt berry kasvattelin sinänsä. Mut silti.
Muistat jossain sä katsoit niitä yhteenmenon, mutta toi näytti oudon smoothilta, joo. Siinä niissä remakeissä ainakin... Oliks et se kasteli kaks niinku sit keskeltä sit kaks vierestä ainakin? Joo. Jos mä sekoitan ihan harvasti muu, niin... Mut... ei, kyllä se mun mielestä siinä remakeissä oli sillä. Mut joo, mä oon sanonut, että toi näytti jotenkin väärältä. Oisko toi... Tässä on jotain Quality of Life-juttuja tässä... ROM hackissä vissiin. Olisiko toi yksi semmonen? Tai sit mä en oo vaan ikin pannut nuolinäppäintä, kun mä oon ollut kastelemassa. Tässä on jotain, mä en tiedä mitä tässä on, mutta käsittääkö tässä on jotain pieni juttu. Mut aika spesifi. Sitä tekijä on vituttanut syvästi toi kastelumekaniikka tai sit jotain, mut... Se on ihan mahdollista. Koska en mä kyllä muista, että mä olisin ikinä noin tehnyt. Mut se voi olla, että mä en vaan ikinä pannut vaan näppäimiä siinä. Pitää melkein testaa ihan oikeeta platinaa sen verran. En mä kyllä jaksa sen. Pitäis tulla siihen asti saa berryjä. Se on vähän liian suuri vaivan näkö. Se routu taisi olla siinä. Joo, otan tää oikurit takaisin. Tai kumpaan vaan sulta, kunhan on kutti. Joo, mä luulen, että mä hiilaan ja melkein se on sit siinä tuonne metsän mä en vitti enää tänään mennä, niin... Eihän se pitkä, jos se vaan menee, mutta... Mutta kun mä haluaisin mennä rauhassa sen vaan. Rauhassa tutkia ja penkoa ja niin päin pois, niin ehkä parempi, että seuraavaan striimi. Joo, saatiin ihan hyvä alkuun tää peli. Ihan hyvä alkuun kyllä. Täytyy mennä sellainen lasten planeetankin lisää. Tästä jälkeen. Ai että. Ai että. Kiitos striimistä, hauskaa seurattavaa. Tässä itsekin oppii jotain. Olet varmaan oppinut enemmän kuin mä. Mä en oppinut aikaan mielestäni mitään vielä. Mutta ehkä jos joku muu oppii, niin tavoite saavutettu. Pakollinen tupla se. Kurvat sapisee Ukraine. Mä voisin vähän koittaa off-streamissa katsoa näitä asetushommia, jos saisi tuon vähemmän tökkiväksi. Tosiaan ekaa kertaa käytän mitään DS-emulaattoreita. Kun ennen on pärjätty ihan oikeella DS. Mutku. Se on vähän hankala tämmösen kanssa toteuttaa. Mä luulen, että mä räppelän asetuksia. Tai sit mä en räppelä, koska... Jälleen kerran pitää muistaa, että mulla on tää kusikone käytössä. Niin jos mä ikin tarvii emulaattori uudestaan, niin pitäis räppelä sit uudestaan. Ei vaan, täytyy kattoo, jos mä keksin jotain järkevää. Mut, joo. Katsotaan, mä menen johonkin. Samoin taas. Hei, tässä vielä ihan tommonen backupi. State save. Ihan varmuuden vuoksi. Noin. Jee. Tuo mun tausta. Se on toi pelin... Eikö oliko se peli, se oli kuin joku artti, mikä mä oon venyttänyt vaan aivan liian isoksi, mutta ainakin noin värit tulee tuolta. Noin kannen värit. Dun, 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 dun. Tätä on mulla tosiaan päivävuoroa tuossa ensi viikko, niin... Varmaan iltastriimejä sit, jos striimaa, niin jonkinlaisia iltastriimejä sit. Aamulla siinä ei viitti kuin 9 töihin. Niin päin pois. Niin päin pois. Pum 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 pum. Ai, en mä tosikaan miettimään, vaan lopetan striimin ensi kertaa, moro.